Okei. Tänään pelailemme sitten Minecraftia. Tää on tällainen kommentaari juttu sitten tähän väliin. Aloitellaan pelailu. Puuta hankitaan eka ja sitten yritetään löytää joku bunkkeri tehdä. Ja tänään mulla on mukaan tässä kaveri vieressä, että... Joo, eli päivää. Joo. Juu, me tänään tehdään tällainen walkthrough-juttu tai pelailu. Miten sen nyt ottaa. Eli sattumoisin mun kaveri just tuli meille, niin aloitettiin sitten... Saatiin sellainen idea tehdä tällainen walkthrough, niin... Tai no lähinnä mä sain. Niin... No, me sitten tehdään sitten tää walkthrough. Se on niin yksinkertaista. Jep. Tässä varmaan mennään endiin, että tää ei joku varmaan 3 minuutin jaksoilla, että... Kun ei kamerani oikein ole hyvä... Joo, anteeksi. Kamerani ei oikein tykkää tästä, joo, fail. Joo. Eli lyhyitä videoita tulee. Tässä nyt tälleen aluksi. Aluksi tälleen aloitetaan. Sitten mä tässä tutkailen nyt vähän missä me ollaan, että löytyisikö mitään kallioita. Joo, aloitamme suolta. Ja omena ilmestyi nyt tyhjästä. Tämähän on mukava sattuma. Heti tällainen bunkkerin tyylinen. Ja heti rautaa. Perustetaanko tänne se? Joo, perustetaan tänne sitten. Voitte sitten pistää kommenttia, jos kaverin ääni kuuluu vähän huonosti. Saattaa olla vaan se, että se on vähän liian kaukana kamerasta, niin se saattaa, joo. Tänne tulee sitten bunkkeri. Juu, eli puuta. Miksi mä oon tehnyt tolla? Ihan sama. En tiedä itsekään. Ensimmäiseksi tänne työpöytä. Varmaan hankitaan tikkuja tästä. Vähän sen aluksi tekee myöhemmin sitten lisää. Ekana tässä. Hankitaan kiveä.